Stepahoteen päävalmentaja Ville Nieminen. Ville, urasi ensimmäinen kausi päävalmentajana runkosarjan osalta on valmis. Ja nyt alkaa sitten ne tosipelit ja playoff-kamppailut. Millaisia asioita on päällimmäisenä mielessä runkosarjasta? No kyllähän tietysti se, että Keuppa pelasi nousujohteisen kauden muutospelaamista, muutosvalmentamista, muutostoimintaa. Prosessi on ollut tietysti pitkä ja vähän kivulias, mutta niin se välillä pitää olla. Alku oli, voisi sanoa, että mielenkiintoinen. Pisteitä ei meinannut tulla varsinkaan vieraskaukolossa kovinkaan paljon, mutta sitten tuossa vuodenvaihteen jälkeen niin siellä on juna mennyt aika vakuuttavasti eteenpäin. Mitkä asiat joukkueen pelaamisessa menivät eniten eteenpäin runkosarjan aikana? No joo, meidän pelaajien moraalihan on ollut ihan alusta lähtien hyvä. Ja he on sitoutunut tähän muutosvalmentamiseen ja muutospelaamiseen. Mutta tulosten kautta on tietysti aina tullut semmoista vähän epäuskoa ja sitä, mutta pelaajat on sitoutuneita ollut koko aika. Ennemmin kuin se on ollut uskosta kiinni. Siellä tulee nyt puoliväliärissä vastaan niin perinteikäs seura Savonlinnan pallokerho. Sapko, millaisia ajatuksia puoliväliärä vastustaja herättää ja millainen maku keskinäisistä runkosarjaotteluista jää? No tasaisia miekkailuita on ollut Sapkon kanssa. Ja Sapkohan on hyvin valmennettu joukkue. He puolustaa hyvin ja iskee sitten vastaan. Siinä on paljon hyökkäysosaamista. On semmoinen mielenkiintoinen joukkue, on niin kuin paljon ratkaisukykyä ja pari ilvesläistä Tampereelta. Miten näkisit, että mikä on joukkueesi vahvin osa-alue pudotuspeleissä? No mä uskon, että Keupan vahvuus on se keupalaisuus. Sillä mennään loppuun. Sillä mennään. Mestis, Hockey League.